Tadam! Rahapodin jakso 343. Tiedätkö mikä auto se on? Joku Bemari, mitä ikinä julkaistu. Ei, se on Volvo. Ruotsalaisittain haukkuman nimellä Remjuhan. Se on siinä oli sellainen automaattivaihde, jossa oli portaaton vaihdelaatikko. Et sulla oli sellainen metallinen tällainen remmi, tai miksi sitä kutsuu. Ja sitten siinä oli molemmissa päissä sellaiset levyt, jotka paino sisään ja ulos niin, että tämä niinku hiihna, metallinen hiihna, niinku sen niinku välityssuhteet muuttui. Okay. Se oli niinku periaatteessa niinku aika ovella ratkaisu. Ainoa ongelma on vain se, että se luisti koko ajan. Minkä takia se oli Volvo? Yleensä Saabi tekee nämä tämmöiset erikoisratkaisut. Niin, no ehkä se oli sitten saanut vähän Saab-tautia sitten, Volvokin. Volvo oli salaa rekrytoinut jonkun Saabin propellipää-insinöörin sinne tekemään tämän. Joo, voi olla. Siis periaatteessa ihan hyvä juttu, mutta toteutus ei, ja ehkä se vielä tulee, niin kuin monet hyvät ideat, niin nehän on keksitty jo 100 vuotta sitten, mutta sitten ne niin kuin toteutuu niin kuin suuressa skaalassa sitten vasta paljon myöhemmin. Mutta tänään tässä sohvilla istuu 2 Remjuhania, todellista propellipäätä, jotka on syventynyt siihen, että mitä täällä Suomessa voisi tehdä toisin, jotta homma rokkaisi. Juuri näin. Hallitusohjelmassahan on muun muassa esimerkinomaisesti, otetaan nyt tämä asumistukiasia, niin siinä on todettu, että jos sulla on niin kuin 10 000 tuottavaa omaisuutta, niin sitten se alkaa syömään sun asumistukea ja sitten niin kuin vanhemmat miettii, että oliko tämä niin kuin kaikki tämä 18 vuoden säästäminen, mitä tälle niin lapselle, kun lapsi menee opiskelemaan, niin siinä tilanteessa, joo. Että oliko tämä, niin kuin, kun Kättäriltä oli kaartanut Nordnetin kautta perustamaan niin kuin kuukausisäästösopimuksen ja tilin, niin, ja sitten säästet tunnollisesti 18 vuotta ja saatu sinne ehkä sitten muutaman 10 000 aikaiseksi tälle niin kuin Kuopukselle fyrkkaa, niin sitten kun se lähtee opiskelemaan, niin tämä asumistukiasia, niin sitä asumistukea ei tule, koska sulla on sitten liikaa fyrkkaa, joka tuottaa, ja näin ollen se pitää ensin syödä pois se kaikki säästetty raha, että sitten saadaan sitä asumistukea. Ja tämä luo ketjuefekti siihen, mitä tapahtuu nyt kun vanhemmat rupeaa suboptimoimaan tässä tilanteessa. Ne ajatteli painaa nastalaudassa 2 duunia, että saadaan vähän jälkikasvulle pottiin rahaa sinne, jotta olisi niin kuin mukava tulevaisuus, jotta siinä vaiheessa, kun opiskelut aloittaa, siellä olisi jotain pieni omaisuus, mitä mahdollisesti joudut kuluttaa sen opiskeluaikana, tai sitten vaikka eka kämppään olisi joku tämmöinen alkupotti. Ja nyt tapahtuu sitä, että vanhemmat heittää hanskat tiskiin. Ei kiinnosta, koska antaa valtion hoitaa koko homma. Ei ole mitään järkeä säästää ennakkoon. Tämä luo tämmöisen niin kuin lumipalloefekti, mikä ei ole tavoiteltavissa. No siis tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten tällainen niin kuin tukeva niin kuin valtio tavallaan niin myöskin sitten voi synnyttää niin kuin lieveilmiöitä. Eli Jenkkilässäkin oli paljon puhetta siitä, että opiskelijat, kun siellä se opiskelu maksaa oikeasti muutama 100 000 niin kuin omaa rahaa. Ei niin, että valtio on sen niin kuin piilossa maksanut ja me sitten naristaan siitä, että hittosoikon, kun mä en saa, mulla ei ole varaa käydä ravintolassa joka päivä, kun mä opiskelen, että valtion täytyisi maksaa vielä lisää, niin Jenkkilässä tosiaan niin kuin opiskelu, tällainen maisteritutkinto, niin maksaa muutama 100 000 dollaria ainakin. Ja sitten jos sä oot Ivy Leagueissä, niin se maksaa sitten päältä $500 000. Ja siellähän oli myöskin ajatuksena se, että Bidenomics päätti, että hei, että armahdetaan kaikki opintolainat. Niin kertalaakista sitten. Mahtikäskyllä, että hei, me hoidetaan nämä niin kuin valtiopiikkiin nämä kaikki auki olevat opiskelulainat. Niin viimeisen 20 vuoden ajalta, kyllä. Joo, jotain tällaista. Ja sitten siellä oli yksi isä, joka sitten kysyi, että no miten se, saanko mäkin takaisin tämän $500 000, mitä mä oon kerännyt niin kuin koko elämäni aikana, kun lapsi syntyi, niin lähdin niin kuin tetsaamaan, vedin 3 vuorotyötä ja en ole nähnyt lasta niin kuin oikeastaan kuin korkeintaan 5 minuuttia vuorokaudessa viimeisen 25 vuoden aikana, jotta hänellä olisi varaa käydä niin kuin hyvän opiston, että saanko mäkin nämä rahat takaisin? Sitten ei.
Niin vain jos otit velkaa, niin vain jos sä niin kun otit velkaa, niin sitten sä olisit, siis tämä oli se pointti, että jos sulla on opintovelkaa, niin opintovelat leikataan veksi. No sitten mä en nyt muista, miten tässä sitten loppupeleissä käy, mutta tämä on niin kuin loistava esimerkki siitä, että miten tällainen niin kuin politbyro-tyyppinen päätöstapa, niin miten se menee niin kuin helposti ojasta allikkoon, että niin kuin tarkoitetaan hyvää ja sitten synnyttää niin kuin periaatteessa niin kuin hyvän asian, mutta sitten siinä syntyy helposti 2 tai 3 niin kuin huonoa asiaa yhtä lailla. Ja näin niin kuin ollen, niin tässä ja tänään niin olisi tarkoitus keskustella tästä, että mikä olisi tällainen sopiva keino. Jos me asutaan Suomessa, niin mehän asutaan niin sanotussa pohjoismaalaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa. Ja valtiohan maksaa meille noin 30 asiaa ilmaiseksi. Me ei tarvitse asioita miettiä. Ensinnäkin me synnytään lähestulkoon ilmaiseksi. Et siihen ei tarvitse niin kuin jossain toisaalla. Niin kuin jossain toisaalla se maksaa 60 tonnia. Me synnytään ilmaiseksi. Me saadaan niin kuin, tukea ja turvaa niin kuin sen lapsen niin kuin varhaisvaiheessa ilmaista hammashuoltoa, terveyshuoltoa, päiväkotia. Mä tiedän, että näistä joista joutuu maksaa jotain, mutta siis niin kuin suhteessa siihen varsinaiseen... Se on pieni omavastuuhinta siitä, mitä se oikeasti se tuotantokustannus maksaa näissä. Juuri näin. Ja on sitten päiväkotia, on peruskoulua ja on edelleen hammashoitoa ja on terapiaa ja jos sun silmät on ristissä, niin hoidetaan ja jos on kasvaimet päässä, niin hoidetaan ja jos jotain muita feilunkia, kun sä synnyt, että sulla on joku epämuodostuma, niin se hoidetaan ja siis näin poispäin. Kaikki hoidetaan. Kaikki hoidetaan ja sitten kun meet peruskouluun, niin se on tosiaan sekin on ilmasta ja sitten kun meet lukioon, niin sekin on ilmasta ja jos meet niin kun, ja edelleen mä painotan nyt sitä, että siellä on joku vuosimaksu, mutta siis niin kun suhteessa siihen omakustanteeseen niin kun hintaan, mitä se tuottaminen maksaa, niin se on käytännössä ilmasta. Ja sitten sä menet yliopistoon, ja sekin on ilmasta. Ja itse asiassa se ei ole vain ilmasta, vaan sulle tungetaan vielä rahaa, opintorahaa ja asumistukea ja opintolainaa ja korkotukea. Sitten sulla on niin kun, tässä järjestelmässä, niin sulla on tietenkin tällainen niin kun, toimeentulotuki tulee automaattisesti. Sitten sä totta kai niin kun verotuksen kautta maksat kaikkea tätä. Mutta niin kun, se pointti on tämä, että niin kuin, ajat kolarin, niin sut hoidetaan kasaan, tikataan kuntoon. Ja loppupeleissä, sit kun siellä, tätä voisi jatkaa ikuisesti tätä listaa, ja pääset eläkkeelle, ja jos et saa mitään eläkettä kasannut, niin sä saat kuitenkin sitten niin kuin valtion puolesta jopa eläkkeen sitten. Joo, ja sitten kun sä kuolet, niin jos ei sulla ole omaisia, niin sut haudataan ilmaiseksi. Että periaatteessa niin kun, kaikki tapahtuu valtion piikkiin. Kaikki tapahtuu valtion piikkiin, niin on kumma, että meillä on sitten siis vero on kohtalaisen korkea. Ja tästä päädytään tällaiseen niin kuin yleiseen keskusteluun siitä, että okei, se veroraha periaatteessa hoitaa asiat tehokkaammin kuin se, että kaikki niin kuin niin olisi nollaveroa ja kaikki maksaa itse kaikesta. Niin sittenhän se on niin kuin järkevää. Ja sitten toisaalta, jos se julkinen hallinto menee tehottomaksi ja rahaa valuu kaiken näköiseen, niin kuin mihin ei omasta mielestään niin kuin pitäisi valua, niin sitten syntyy kapina ja sitten alkaa niin kuin hirveä älämölö ja sitten korjataan tilanne. Mutta tämä on niin kuin, siis pointti on tämä on niin kuin tällainen tasapainoilujuttu, että meillä on Neuvostoliitto, sitten meillä on pohjoismaalainen malli ja sitten meillä on niin kuin puhdas koira syö koiraa -tyyppinen kapitalistinen valtio. Mä luulen, että se Neuvostoliitto ja pohjoismainen malli, niin me ollaan burgerina siinä välissä. Ja se kapitalistinen malli, se on liian kaukana täällä. Ei, se on kapitalistinen malli, on se pohjaleipä, koska se on, niin kuin, köyhyys on niin kuin the original state, huomaat sä? Että se on se lähtökohta, ultimaattinen köyhyys. Sä synnyt ja sulla ei ole mitään. Ja sitten toisessa ääripäässä sulla on Neuvostoliitto, jossa kaikki on keskushallinnon ohjaamaa. Ja aivot narikkaa, niin joku kertoo, mitä tehdään. Ja joku päättää sun puolesta, miltä sun ura näyttää ja kaikkea tällaista. Ja toisessa puolessa, toisessa ääripäässä, niin kaikki mitä sä teet vaan niin kuin jäädäksesi henkiin, että järkkäät itsellesi mahdollisimman hyvät niin kuin edellytykset jo oltavat, että sä pysyt hengissä, sä opit asioita, susta tulee mahdollisimman tuottavaa niin, että sä
pysyt paremmin hengissä ja sä pystyt pitää huolta sun perheestä ja perhe on keskeinen ja näin. Ja sitten sulla on Neuvostoliitto, jossa valtio on keskiössä ja kaikki on olemassa vain valtiota varten ja valtio sitten suo sinulle uramahdollisuuksia. Ja siinä keskellä meillä on pohjoismaalainen hyvinvointivaltio, joka on niin kuin jotain tältä väliltä. Se on sulatusuuni. Se on ottanut vaikutteita molemmista, mutta se ei oikein tiedä sen omaa identiteettiä, että minkä takia se olisi olemassa. No, ehkä näin. Ja nyt, että tämä ei menisi niin kuin haiskahtaisi liian kapitalistiselta, niin kuin yksioikoiselta tämä juttu, niin todettakoon se, että itse olen ainakin täysin vakuuttunut siitä, että pienen 5,5 miljoonan kansan maa, jotta me pärjättäisiin globaalissa kilpailussa, niin meidän ei kannata tehdä mitään niin kuin matalan jalostusasteen juttuja, vaan meidän kannattaa tehdä pelkästään muutamia kärkihankkeita, siis taloudessa näin, että se on niin kuin se vetävä voima. Ja jotta tähän pystyttäisiin, niin totta kai meidän pitää niin kuin antaa kaikille Suomeen syntyville ihmisille mahdollisuus tulla kaikeksi siksi, mihin ne omat rahkeet riittävät. Et me otetaan talteen ihan kaikki kyvyt, mitä tässä 5,5 miljoonan niin kuin kansan populaatiosta löytyy. Ja niin kuin maksimoidaan se hyöty, mitä me näistä saadaan talouden kannalta, mutta myöskin yksilön kannalta. Kyllähän se näin on, mutta kuitenkin niin saatte varmaan kopin. Tässä on asteita ja sitten välillä ehkä voisi sanoa, että Suomessakin niin, tai pohjoismaalaisessa hyvinvointivaltiossa niin tämä oskiloi tämä homma, että välillä se on liian niin kuin raadollinen ja välillä se on liian pumpulia ja toivon mukaan niin tämä tosiaan on tällainen siinuskäppyrä, että se pomppaa ja pyörii jonkunnäköisen optimin ympärillä koko ajan, että se ei lähde niin kuin pysyvästi johonkin laitaan. Mutta se, mitä me ollaan ehkä tehty, niin me ollaan huomattu, että tämä pohjoismainen hyvinvointivaltio täällä Suomessa, niin se ei kannusta tarpeeksi, eikä myöskään anna sitten ehkä tarpeeksi keppiä sitä kautta väelle. Vähän niin kuin Big Brother-meiningi tyylisesti, että sillä tavalla, että sitten kun ihminen on 18, niin ole vähän omillas tässä, mutta ei oikeasti kannusteta sen tyyppisiin juttuihin, mitkä olisi hyviä tälle hyvinvointivaltiolle, pitäisi sen kasassa, toisi niitä verotuloja, kannustaisi ihmisiä just siihen suuntaan, mihin pitäisi kannustaa heitä, että vähän liikaa jätetään niin kuin omilleen tekemään vaan, että mikä on vaikka tukien puolesta kaikkein helpointa, mistä tästä pääsee aidasta läpi, kun se on niin kuin matalin. Niin, siis ylipäätänsä nyt tässä ajassa, niin tällaisena talousviisastelijana, niin tuntuu siltä, että tämä niin kuin tukiviidakko ja tämä hyvinvointivaltio on vedetty vähän liian pitkälle. Että ei ole enää siis yksilön vastuu on jotenkin jäänyt vähemmälle. Yksilön vastuu siitä omasta elämästään. Et nyt se on vähän sillä tavalla, että hei, että jos mut puuttuu himasta jotain, niin valtiota apuun. Enemmänkin näin kuin, että sä mietit, että okei, että miten mä saisin palkankorotuksen tai miten mä pystyisin olla tuottavampi tai miten mä pystyn niin kuin ehkä tehdä kahta duunia tai miten tästä eteenpäin, mistä mä voin säästää. Niin kuin tuosta esimerkistä, kun silloin oli tavoite, piti saada se jälkikasvu sinne parhaaseen yliopistoon saamaan tutkinto. Niin Suomessa tämmöistä painetta ei ole. Ei, ja se on degeneroivaa. Se me tiedetään, että siis maailmanhistoriasta tiedetään, että se on degeneroivaa. Kommunismi ei toimi. Se passivoi jengi niin kuin täyteen apatiaan ennemmin tai myöhemmin ja tällaisen täydelliseen niin kuin, yhteiskunnan kannalta täydelliseen suboptimointiin koko ajan. Et niin kuin joku yrittää keskellä johtaa ja käskee ja sanoo, että tehkää niin tai näin tai noin ja sitten laittaa niin kuin jotain rahoja sinne perään ja sitten kaikki ympärillä miettii, että okei, miten mä pystyn olla tekemättä mutta kuitenkin saan ne rahat. Tai miten mä saan vaan tästä systeemistä ne rahat itselleni. Piittaamatta totta kai tietenkin täysin siitä, että syntyykö siinä mitään lisäarvoa tai ei. Ja tämä on kinkkinen asia, että missä se tasapaino on, mutta se ei voi olla, jos se on liikaa niin kuin yhdellä laidalla, eikö niin se passivoi, se tekee, ja sitä paitsi kun se suboptimointi köyhyttää myös valtion. Siis todellakin. Se raha vaan palaa ja sitä tuottavuus dyykkaa. Eli se, että tehdään enemmän
ja parempaa vähemmällä, niin tehdään vähemmän huonompaa enemmällä. Kalliimmalla. Niin, kalliimmalla. Joo. Eli se menee niin kuin toiseen suuntaan. Ja niin kuin Venezuela on yksi hyvä esimerkki, niin kuin talous, BKT dyykkaa, tuottavuus dyykkaa, ihmiset köyhtyy ja paitsi sitten se yksi eliitti, joka on niin kuin voimissaan ja sitten loppupeleissä joutuu aseen pitää sen valtion kasassa. Se on niin kuin se yksi pää ja sitten se toinen on totta kai sellainen, missä niin kuin ympäristö kärsii ja jotkut, se on niin kuin koira syö koiraa -tyyppinen niin kuin survival game alusta loppuun ja moni voi huonosti, moni voi paremmin, mutta sekään ei ole niin kuin hyvä niin kuin tasapainotila myöskään. Mutta esimerkiksi suomen kielen arviointineuvosto, niin se ottaa kohta talouskasvun ja tuottavuuden pois suomen kielestä, koska niille kahdelle sanalle ei ole mitään käyttöä enää. Täällä ei tapahdu semmoisia asioita. Siis oikeasti. Niin viimeiseen 15 vuoteen talous ei ole kasvanut. Niin, mutta hei, me ei lannistuta. Rahapodissa 2 supersankaria on nyt tässä sohvalla. Yes. Me ollaan keskustelun avaukseksi tehty tämmöinen lista, mitä me ajateltiin käydä läpi. Kyseessä on vähän niin kuin keppi ja porkkanaa, eli mihin valtio voisi kannustaa tuuppia lyömään vähän niin kuin keppiä karttakeppimäisesti sillä tavalla, että mene siihen suuntaan, mihin me halutaan nyt, että tämä himmeli pysyy kasassa. Että jollain tavalla joko sulle itsellesi tai valtiolle siitä olisi jotain hyötyä, mutta se, että sä pelaat pleikkaa kaiken työt läpesä, niin siitä ei ole kellekään mitään hyötyä. Eli tässä on niin kuin lähtökohtana nyt tällainen niin sanottu pohjoismaalainen hyvinvointimalli, jota sitten vähän tällaisen Xi Jinping-tyyppisesti ohjataan vähän fiksummin kuin mitä tehdään tällä hetkellä. Kyllä, keskushallintomaisesti, koska me ollaan kuitenkin vähän tämmöisessä keskushallintomoodissa täällä. Kyllä, me tykätään keskushallinnasta, kunhan me itse ollaan siellä päättämässä ja saamaan sitten perksejä. No niin, hei, aloitetaan tästä, niin perheen perustaminen. Joo, syntyvyys laskee Suomessa. Huono juttu, eikö niin? Työperäistä maahanmuuttoa tarvitaan, mutta kukaanhan ei halua tänne tulla, koska täällä verotetaan ihmiset kuoliaksi. Ja ne ei ole päässyt hyötymään tästä korkeasta, siitä mitä tämä korkea verotus tuottaa. Eli kukaan ei halua tulla tänne, meidän pitäisi alkaa niin kuin, baby-talkoisiin ja vauvatalkoisiin ja näin ollen. No tässä on vähän semmoinen taustalla, että Antti Rinnehän yritti tätä. Niin. Naimatalkoot, eli tämmöiset kunnon gangbang-festarit niin kuin demareiden tyyliin. Ja et siitä niin kuin lopputuloksena olisi tullut hirveä kasa vauvoja. Niin. Mutta me ei mennä ihan näin radikaalisti tässä nyt Rahapodissa. Mä olisin ehkä enemmän sitä, että miksei kannusteta pareja menemään vaikka 20-vuotiaana naimisiin. Et mitä turhaa siinä nyt enää vatuloit? Mene sinne. Vanhojen tansseista käveltä suoraan tänne ensitreffit alttarilla -ohjelmaa. Parithan valmiina siitä. Käytännössä ei muuta kuin vaihettaisiin sormukset ja lähettäisiin yhdessä iltajuhliin. Ja se loisi edellytykset sille, että nämä syntyvyys sitten niin kuin jälkiseurauksena lisääntyisi radikaalisti. Ja lisääntyisi vielä siinä vaiheessa, kun sä oikeasti oot nuori, etkä sitten, että sä mietit sitä ekan kerran 40-vuotiaana. Eli onko tämä tällainen mähtikäsky, joka sitten sanotaan, että jos sä oot 21, sulla ei ole puolisoa, niin sitten sut laitetaan vankilaan? Tässä ei nyt laiteta, otetaan porkkana. Okay. Annetaan jotain porkkanaa tälle parille. Okay. Että jos sä nyt meet 20-vuotiaana naimisiin, niin kirkollisvero pois vaikka vuodeksi, jotain muita etuja. Että näin nyt on niin kiven hakattu, että mitä tehtäisiin, mutta milloin pitäisi tehdä. Eli kannustettaisiin nyt siihen, että tämä pariutuminen tapahtuisi paljon aikaisemmin kuin nyt tapahtuu. Joo. Ja sitten samalla jatkumolla tästä, se eka lapsi. Jos sä saat sen ekan lapsen aikaisin, sanotaan nyt vaikka 23-vuotiaana, annetaan nyt 23 vuotta tästä kirkkomenoista aikaa sitten siihen, niin mitäs jos tämä pariskunta saisi ekan opiskelupaikan lukematta? Kun nythän on sillä tavalla, että se toinen puoli porukasta, jotka ei mieti ollenkaan perheen perustamista eikä jälkikasvua siinä vaiheessa, ne hikihatussa tankkaa niitä kirjoja, että ne pääsisi jonnekin opiskelemaan. Ja näillä, jotka oikeasti haluaisi perustaa sen perheen aikaisessa vaiheessa, niin niillä on se sama huoli, mutta se on hemmetin vaikea perustaa perhettä, olla niitä pikkuskidejä ja lukea jonnekin opiskelemaan samaan aikaan. Niin. Millä sä maksat sen? Niin. Opiskelupaikka tai kämppä kaupungilta saman tien. Okay. Eli periaatteessa sulla olisi se porkkana, keppi, tiettyyn pisteeseen mennessä, teet tämä, niin hyödyt siitä. Olisiko tämä tällainen 5 lapsen politiikka sitten vielä?
No sit sitä voisi jatkaa. Että jos Kiinassa oli se 1 lapsen politiikka, niin olisiko nyt tässä sitten se 5 lapsen politiikka ja valtio maksaa niinku viulut? No, et ekasta lapsesta 100 kuussa, tokasta lapsesta 200 kuussa, se on sitten 300 ja niinku lapsi lisää ja sitten niinku 3. 600, niin hei, alkaisikohan näitä lapsia syntymään? No toikin on vaikka se, että sä voit saada kaupungilta vaikka vuokrakämpä. Ja sä saat sitten, jos sä oot opiskelija tai sit sä oot töissä ja mahdollisesti sitä asumistukea. Mutta loppupeleissä niin idea on vaan, että tarjottaisiin selvä polku. Koska nyt tämmöisen nuoren, joka miettii, että voiko perustaa perheen, saada lapsen, miten hommat järjestys. Jos joku kertoo, että hommat järjestyy, niin selvä homma. Ei mennään sinne makukamarin puolelle. Tiedätkö sit sillä tavalla, että tuolla niinku homma järjestyy. Niin. Et jonkinnäköinen selkeys, ei kuka 20 tiedä, miten tämä asiat pitäisi hoitaa. No ei, ja siis niin kuin biologisesti se on kai niin, että itse asiassa niin jos miettii niin kuin tätä ihmiskunnan historiaa niin kuin muutama 1000 vuotta takaperin, niin ehkä 100 000 vuotta takaperin, niin kyllähän se vissiin niin on, että siinä vaiheessa kun tullaan sukukypsiksi, niin se olisi niin kuin ikään kuin tarkoitus, että lisännytään. Niin, että oliko ne 40 ne luolamiehet sitten, jotka No, niin siinä vaiheessa ne oli kuollut. Siis siinä mielessä voisi vähän pakittaa tätä nauhaa. Kyllä. Niinku takas tähän, että oikeasti 40-vuotiaana ei kannata enää skidejä lähteä hankkimaan. Olkoonkin, että sä elät pidempään, mutta ei mennä nyt siihen. Ja sitten sanotaan nyt, että jengi saattaa nyt pusartaa sen 1 tai 2 lasta. Mutta kun niitä joissakin perheissä tarvittaisiin ehkä vähän enemmän. Niin mitäs jos saat 4., 5., 6., ei ole määritelty, mutta joku tietty määrä lapsia, niin sitten sä saat jonkun ikuisen alennuksen vaikka tuloveroprosenttiin. Ja joku sanoo sitten, että no tämähän on todella epäreilua, mutta sä mietit vähän niin kuin trade-offia tätä, että jos sä teet niitä skidejä, jos sä hoidat niitä, niin et sä ehdi olla siellä työelämässä, mutta se olisi kannuste hoitaa ne skidit ja mennä sinne työelämään, tehdä se molempi. Jos et sä käytä sitä etua, niin ei se ole keltään pois. Mutta se olisi niinku annettu sulle ja ehkä kannusteena, että hei, taas niinku hyvä reitti meidän perheelle. Siinä olisi niinku kannusteet kohdillaan. No kyllä. Mutta joka tapauksessa niin ei tämmöisiä ole, mitkä niinku ikään sidottuja kannusteita, että teen näin, niin homma hoituu. Nyt on sitten sillä tavalla, että sen jälkeen kun sä oot tullut täysi-ikäiseksi, niin valtiota kiinnostaa yhtään mikään. Kun sun verotulot. No, en mä tiedä, kiinnostaako sitä. Ei sitä kiinnostaisi sekään. Ei, koska Suomessa koulutetaan aika monen ammattia, jotka ei tuota mitään. Joo, mutta jotenkin tämä palkitseminen siitä, että meet naimisiin, saat skidin nuorella iällä, niin se pitäisi mun mielestä nostaa niin. Onko tämä 4 lapsen politiikka vai 5? Olisiko se niin, että se niin kuin raja vedetään siinä, että kun 4, niin me tuplataan niin kuin porukkaa, niin kuin, ja jos me mietitään, että se on 20 vuotta ja sitten se jälkikasvu alkaa jo lisääntyä, niin sitten tähän saataisiin niin kuin oikeasti suomalainen niin kuin väestönkasvu kunnolla raiteille. No se siirtää sitä syntyvyyden alkamista varmaan 10 vuodella aikastas, kun nämä insentiivit olisi vaan kohdillaan. No siis mä sanoin, että se on enemmän, koska sitten jos sä mietit, että sä oot nyt 20, sulle tulee se eka skidi, niin 20 vuoden kuluttua se on siinä samassa tilanteessa ja tekee sen saman jutun ja koko ajan tuplataan sitten, kun tarvitaan 2 siihen lisääntymiseen, niin sitten tavallaan tuplataan se määrä koko ajan. Se on vähän niin kuin se shakkilauta, että otat yhden riisin jyvän niin kuin ekaan ruutuun ja sitten sä tuplaat koko ajan nämä riisit jyvät ja sitten se loppupeleissä on niin paljon riisiä, mitä maailmasta edes löydy. Että sehän on olisi niin kuin todella tehokas tapa niin kuin saada tästä korkoa korolle ilmiöitä aikaisemmin. Joo, mutta muistakaa, että se formaatti, se vanhojen tanssit, ensitreffit alttarilla, niin se on meidän. Niin just, joo. Niin. Että jos sitä ruvetaan käyttää. Niin, meillä on siis tekijänoikeudet. Kyllä, royalteja pitää tulla. Mutta mennään sitten opiskeluun. Sen ongelmana ehkä sitten, että vaikea päästä sisään niille halutuille aloille. Pitkät opiskeluajat, että sitten kun sinne kerran pääsee sisään, niin sen jälkeen lähdetään hiihtopummiksi moneksi vuodeksi ja hurum hei, ja sitten tullaan niinku joskus 30 sieltä ulos. Ja sitten nämä ekas kohdassa olevat nämä perheperustamiset ja lapsessa, ne on kaikki niinku toissijaisia juttuja siinä vaiheessa. Niin. Kärjistetään tässä. Tämä on rahapodi. Meillä on oikeus kärjistää juttuja, mutta te ymmärrätte varmaan niinku pointin. No sitten hei, mun mielestä on ehkä myös semmoinen ylikouluttautuminen on Suomessa snadisti ongelma, ja sitten tämä
tukien suboptimoiminen. Mä muistan omalta opiskeluajaltani. Mä katson ihan tasan tarkkaan, että tuet, paljon voi tienaa, miten se niin kuin järkätään sitten. Että eihän siinä ole mitään järkeä tehdä sitä liian paljon duunia, koska sitten käytännössä niistä lisätöistä se oli joko negatiivinen tai suurin piirtein nolla se tuntipalkka, koska niitä tukia ruvetaan leikkaamaan sitten niiden tulojen seurauksena. Että ja kaikki muutkin tekee Joudut näitä. sekin maksaa rahaa takaisin silloin. No en mä muista. Jos jouduin, niin sit se oli ihan niin kuin muutama hassu kuukausi, mutta se oli aika kova. Mä muistan, kyllä se oli aika kova kolaus, kun tuli sitten yhtäkkiä karhukirja, että maksaa 100 tai 1000 markkaa takaisin niin kuin opintotuesta, niin se, mistä hemmetistä mä nää revin. No. Näin. Niin. Mutta siis okei, tässä on niin kuin vastakkain niin kuin kaksi asiaa. Yksi on se, että niin kuin, valtion ei niin kuin moraalisesti näin, että valtion on, niin kuin, ei pitäisi tukea ihmisiä, joilla on varaa. Eikö niin? Annetaan se tuki niille, joilla ei ole varaa, niin että me saadaan kaikki kynnelle kykenevät niin kuin opiskelemaan ja oppimaan asioita niin, että ne pääsee mahdollisimman tuottaviin, jalostaviin töihin. Mutta toimiiko tämä homma sun mielestä nyt hyvin? Ei. Ja sen takia mä oon taistellut tämän niin kuin ajattelemisen kannalta niin kuin aika paljon, mutta sitten loppupeleissä ehkä tullut siihen, että se kustannus siitä, että me yritetään ajaa sellaista täydellistä oikeudenmukaisuutta siitä, että vain ne, jotka tarvitsee fyrkkaa, saa sitä fyrkkaa, ja sitten ne, jotka ei tarvitse, niin niiltä se pidetään pois, niin kun tästä seuraa tämä suboptimoiminen, eli että sä tavallaan niin kuin mietit, että okei, että en mä viitin nyt tehdä, vaikka mä haluaisin ja mulla olisi hyvä duuni tässä näin, niin mä en nyt ole duunissa sen takia, että mä en tienaisi liikaa, niin tämähän on niin kuin degeneroivaa. Tämä on hemmetin herkkä vaihe ihmisen elämässä, niin. 20-25 niin. vaikka. Niin sähän opit ihan väärille tavoille. Ihan väärille tavoille, kun sun pitäisi periaatteessa olla kannuste, että tee enemmän, saat enemmän niin. tyylisesti. Talla pohjassa. Niin tässä se syöpyy tuonne ihan geeneihin asti tämä, että miten valtion kanssa pelataan näitä pelejä. Niin. Ja näin ollen, niin tämä kustannus yhteiskunnan loppupeleissä väittäisin, tai siis tämä on tällainen, tässä on pieni kysymysmerkki, mutta että voisiko se olla niin, että tämä kustannus yhteiskunnalle loppupeleissä on tällaisesta mallista niin kuin korkeampi kuin se, että kaikille maksetaan se niin kuin minimitaso, millä niin kuin pysyy hengissä. Ja sitten jos siellä on joku, joka on helmetin ahkera, niin sehän takoo rahaa kuin faan. Ja se lavii. Mutta että tavallaan, että maksetaan, niin kun pidetään huoli siitä, että kaikki, jotka kynnelle kykenevät ja aivot riittää, niin maksimoi sitä omaa jalostusasteen niin kun, kykyä sillä, että mahdollistetaan se opiskelu. Ja sitten jos sä sen lisäksi oot ahkera, tienaat, säästät, oot töissä, teet sitä, tätä ja hankit kokemusta ja näin, niin se on niinku vaan kaikki plussaa. Ja jos sun vanhemmat on alkanut sen säästämään sen 15 € kuukaudessa kun siitä asti, kun sä kättärellä synnyit, niin, ja sulla on siellä sitten sellainen 15 tonnin niin kuin potti odottamassa, kun sä täytät 18, kun se on laitettu kustannustehokkaisiin osakesijoituksiin ja niin poispäin. Tiedätte tämän litania. Niin sekin on vaan plussaa. Et sitten niin kun perhe on pitänyt maksimoinut sitä oman porukkansa niin kun menestymisen mahdollisuuksia ja ihan niin kun sieltä synnytyslaitoksesta hautaan niin opitaan, että tällainen tekeminen on sitä toivottavaa tekemistä. Se on plussaa. Niin. Ja sitten myöskin tästä seuraisi silloin sitä, että jengi myöskin vähän miettisi, että mitä ne lähtee opiskelemaan. Enhän minä olisi halunnut rahoitusta lähteä opiskelemaan. Et vai? En. Kyllä mä olisin arkkitehdiksi halunnut tulla. Noniin. Mutta kun tiesi, miten köyhää se elämä voi olla, niin siis totesin, että en mä halua niin kuin taistella tällaisten niin kuin rahan puutteen kanssa päivästä toiseen. Se voi olla, että musta olisi tullut Saarinen tai Aalto 2 tai 3.0 ja niin kuin success mine. Mutta kun niitä arkkitehtejä on 2 Suomesta, me ollaan ihan yliedustettuja, mutta siis Sireen, ehkä 3, muutama lisää. Mutta siis niitä on suhteessa Suomessa paljon, mutta suhteessa arkkitehtejä, mitä Suomessa koulutetaan, niin aika lailla vähän.
niin mä olin vähän niin kuin se, että okei, ei. Niin kannattaa olla se arkkitehtialan huippu, tai jos sä oot sitä perusmassaa, niin sit se on vähän niin kuin Ei se kannata. Ja näin ollen mäkin olen tehnyt siis elämässäni valinnan, että mä niin kuin pidän huolen, mä valitsen mieluummin jonkun toisen alan, joka myöskin kiinnostaa, mutta jos on niin kuin parempi niin kuin tavallaan ansainta, että mun elämä ei ole sitä, että mun täytyy miettiä sitä fyrkkaa koko ajan. Siis mä oon uhrannut mun suuren tällaisen vision. Ei vision, vaan tällaisen pyrkimyksen, tavoitteen, mission. Siis tällaisen, tiedätkö, sieluni palon, musta olisi pitänyt tulla arkkitehti. Sä ehdit vielä, hei. Mä oon uhrannut sen takia, että mä ymmärsin, että silloin todennäköisesti mun elämä näyttää siltä, että vaikka mä teen sitä, mistä mä oikeasti tykkään, niin sitten se elämä näyttää siltä, että mun elämä niin kuin kokonaisuudessaan on kuitenkin niin kuin ikävämpää. Ymmärrät sä? Kyllä. Ja näin ollen, jos valtio menisi niin kuin tällaiseen, että oikeasti että tässä on niin kuin minimitaso, tällä pitää, jos on vähän kääliä päässä, niin tällä pitäisi pystyä opiskelemaan ihan mitkä haluaa ja siitä rakentaa edelleen sitä perhettä ja näin poispäin. Ja sitten niin kuin taas, kun sitten jälkikasvua tulee, niin sä alat säästää sen 15 € kuussa sille jälkikasvulle niin, että sä maksimoit vähän lisää heidän niin kuin menestymisen mahdollisuuksia ja näin. Niin tämä kuvio menee niin kuin enemmän ja enemmän siihen, että tehdään sellaisia asioita, jotka kannattaa, jotka siis kasvattaa sun hyvinvointia, sun vaimon hyvinvointia, sun Kuopuksen hyvinvointia, sun toisen lapsen hyvinvointia, sun perheen hyvinvointia ja arvaa mitä? Suomen hyvinvointia. No niin, että tulee oikein tämmöinen kunnon halo-efekti lähtee käyntiin. No kyllä se niin on, että jos sä oot sellaisissa hommissa, mistä maksetaan enemmän, niin ehkä nyt rahoitusta pois lukien, niin tyypillisesti niin se liittyy myöskin siihen, että sä luot niin kuin enemmän lisäarvoa yhteiskunnalle BKT:tä. Niin, Sori vaan. Niin, mutta nyt jos niin kuin tiivistetään tämä valtion näkövinkkelistä, niin ainoastaan tärkeää, että niitä opintopisteitä kertyy. Eli ne, jotka on siellä koulussa, ne opiskelee, niitä pisteitä kertyy ja nämä tutkintoajat pysyy suht lyhyenä, koska siitä ajasta, kun porukka opiskelee, niin valtio ei ihan hirveästi saa hyötyä. Hyöty tulee sitten, kun ne pääsee töihin. Eli mä sanoisin, että nyt kannattaisi poistaa kaikki rajoitukset tältä työnteolta. Jos joku haluaa tehdä töitä ja opiskella, annetaan hänen tehdä se ilman mitään niin kuin rajoituksia. Mutta jos hän saa kasaan niitä opintopisteitä, niin hän saa opintotukea sitten. Se on plussaa hänelle. Niin. Ja siinä on niin kuin kannusteet sekä tehdä töitä, että kerätä opintopisteitä. Jos hän haluaa ottaa lainaa, hän saa ottaa sitä lainaa. Se on valinta. Se on yksilön valinta siinä vaiheessa, että miten sä haluat tämän järjestää. Käyt töissä, otat lainaa, mutta kunhan sä saat niitä opintopisteitä, valtio on sitten tyytyväinen. Sitten paljon puhuttu tästä asumisesta. Kun siitä tehtiin muutoksia, niin kaikki ryntäsi niihin pieniin yksiöihin, niin kuten äsken oli sitten, niin valtio halusi ehkä minimoida tätä asumistukea. No se voisi tehdä sillä tavalla, että se olisi enemmänkin tämmöinen könttäsumma mihin tahansa, jos sä asut jossain opiskeluiden aikana. Niin. Ja sen jälkeen sä voit itse päättää, käyt sä töissä, otat lainaa, asut keskustassa vai otat sen könttätuen, asut kimppakämpässä pelkästään sillä, että se riittää niin kuin siihen tai jotain muuta. Yksilön valinta, miten sä haluat sen tehdä? Kun nyt kaikki pakotetaan niin kuin samaan muottiin tekemään just nämä niin kuin yksiöt ja semmoinen kohtuuhintainen yksiö niin poispäin sitten. Niin tässäkin niin kuin luotettaisiin siihen, että kunhan niitä opintopisteitä tulee, mikä on se tärkeä juttu, niin homma toimii siitä eteenpäin. Sen jälkeen tämä on mulle tärkeä juttu. Sä voit olla ehkä eri mieltä. Mä oon sitä mieltä, että nämä pääsykoetyyppiset jutut, joilla karsitaan ihan törkeästi porukkaa pois niiltä aloilta, mihin ne haluaa mennä, niin siitä mentäisiin enemmän siihen, että ei kaikki, mutta paljon isompi osa pääsisi opiskelemaan sinne sisään, vaikka kanditutkinnon, tarkoittaa sitten ekat 3 vuotta, tai tarkoittaa ehkä melkein niin kuin AMK-tutkintoa. Mutta sitten tehtäisiin niin kuin karsinta siitä, että kaikki ei pääsisi sitä maisteriin. Koska nyt käy sillä tavalla, että otetaan nyt esimerkkinä,
otetaan niin kuin 1000 opiskelijasta maisteria, ne vetää sinne loppuun asti, mutta sitten jää niin kuin rannalle 500 tyyppiä, jotka on tämmöisiä school dropoutteja, ne ei pääse mihinkään. Että onko valtiolle parempi, että meillä on niin kuin 1000 maisteria ja 500 dropouttia, vai meillä olisi samalla rahalla 1500 kandia? Tai 1000 kandia ja 500 maisteria. No jotain semmoista, että se rahan jakaminen, koska sitä rahaa on tietty rajallinen määrä. Ei me voida nyt, niin kuin, me tiedetään, että me kipristellään nyt kaiken näköisten talousvaikeuksien kanssa. Niin kauan kun tämä on niin kuin näin heikos hapes tämä Suomineito, niin jotain priorisointeja pitäisi tehdä. Mutta se, että otettaisiin nyt maksimaalisesti, jos 1500 tyyppiä haluaa saada rahoitusta opiskelemaan, niin kaikki sisään. Ja muissa maissahan se on usein sitten, että ekan, tokan, 3. vuoden jälkeen heitetään ne hiihtopummit sieltä pois, jotka ei saanut mitään niitä opintopisteitä kasaan sitten. Että niiden ura nyt tällä opiskelupolulla päättyy. Mutta jos on niinku kiinnostusta, intoa, opintopisteitä kertyy, niin antaa olla. Niin. No en mä tiedä, mä oon sellainen aika niinku kilpailuuskovainen. Että siis tämä Darwinin niinku survival of the fittest, niin tämä mekanismi, kun on sitten niinku kiertoa, että on yksi sukupolvi ja sitten tulee seuraava ja sitten sieltä tapahtuu pieniä mutaatioita ja ne parhaat ominaisuudet jää eloon ja henkiin, niin tässä on sellainen niinku järjestelmä, joka pitää sen kyseisen esimerkiksi ihmisen sopeutuvana, että se sopeutuu koko ajan muuttuviin olosuhteisiin ja näin poispäin. Ja sitten se koko ajan ne parhaat, siinä ajassa parhaat ominaisuudet, ne niin kuin pärjää ja muut kuolee veksi. Ja tässä niin kuin, markkinataloudessa niin on samanlaisia ominaisuuksia. Tämä on niin kuin luonnosta kopioitu, että millä niin kuin minimoidaan tuhlaaminen. Ja se on niin kuin siis se, että ne, joilla on ne parhaimmat ideat, ne saa rahoitusta, ne saa firman perustettua, ne alkaa luomaan lisäarvoa ja synnyttää työpaikkoja ja muuta tällaista. Ja ne tyhmemmät ideat tai huonommat ideat, ei välttämättä tyhmiä, mutta kaupallisesti ei niin fiksuja ideoita, niin ne jää niin kuin rannalle. Ja tässä on niin kuin kyse ihan samasta asiasta. Ja sitten kun se firma on pystyssä, niin siinä on sitä kilpailua. Ja sitten jos joku toinen on vähän niin kuin samalla tontilla, samalla liikebisnesidealla ja se tekee sitä hommaa paremmin, niin se voittaa. Ja se toinen menee konkurssiin, loppuu se tuhlaaminen siinä sitten ja se voittaa ja se voittaa sen takia, että se tekee sitä, niin kuin, saa aikaiseksi enemmän, parempaa ja vähemmällä. Ja tämä on niin kuin tavallaan tämä prosessi. Ja myöskin vähän olisin samalla kannalla nyt sitten tässä opiskelemisenkin osalta, että kyllä se kilpailu, siis se on oikeasti hyvä asia, koska se ohjaa myöskin sinua. Ei ne kaikki sieltä valmistu. No, en mä tiedä. Siis mutta mietipä nyt, että sä tunnet varmaan itsekin, ja kaikki kuulijatkin tuntee, sukupolven jälkeen, nuoret ihmiset, jotka on käyttänyt siinä sanotaan niin kuin 19-25 välillä, niin kuin 3, 4, 5, jopa enemmän vuosia, pyrkiäkseen vaan näihin suositumpiin linjoihin, minne ne ei ole ikinä päässyt. Vuosi toisensa jälkeen se prosessi menee sillä tavalla, että aina keväällä siihen valmennuskursseilla valmistaudutaan, syksyllä hikihatussa sitten kiroillaan ja ehkä tehdään jotain hanttihommia ja taas tätä rundia toistetaan ja sitten jossain vaiheessa sille luovutetaan. Toisaalta jotkut pääsee sisälle. Niin, mutta ei tämäkään välttämättä paras tapa käyttää niitä valtion resursseja. Että se on pois jostakin. No joo, jos valtio jotenkin tukee sitä, että joku pyrkii jonnekin, niin sitten se ei ole hyvä juttu. Mutta sitten mä väittäisin myöskin näin, että sitten se, joka oikeasti on joutunut hakemaan 3 kertaa ja niin kuin sitä kautta niin kuin oikeasti haluaa sinne jonnekin opiskelemaan jotakin, ei ole ehkä sellainen luonnonlahjakkuus, mutta niin kuin oppii siinä prosessissa asioita ja näin, niin siitä voi tulla loppupeleissä sen kyseisen ammatin kannalta huomattavasti tuotteliaampi yksilö kuin sellainen, joka vaan kruisailee sisään, koska se on niin sairaanmoinen luonnonlahjakkuus ja sitä ei oikeastaan kiinnosta ja se sössii sen homman. Siis tässä tämä kilpailun hienous on. Okei, mutta onhan näitä avointa yliopistoa sun muuta reittejä tehty, mitä kautta sitten voi päästä sille ihan saman lopputulokseen. Ja se on hemmetin hyvä, että se on tullut. Mutta sitten vielä ehkä tähän opiskelukohtaan, niin mitä me ollaan joskus täällä Rahapodissakin steitattu, niin missä vaiheessa opiskelijan on järkevä perustaa joku yritys?
alkaa vaikka tekee opiskeluiden ohessa just sitä juttua, mitä sä haluat. Firman nettisivut ja freelance-tyylisen, kokeile jotain tämän tyyppistä. Niin mä sanoin, että nykysetapissa tuki ja kaikki viidakossa, niin unohda. Ei mitään järkeä. Ei. Miksi käyttää aikaa tämmöiseen, että älä viitti. Mutta nyt kun valtion pitäisi tehdä se mahdolliseksi ja kannustaa siihen, että tiedätkö, että pyöritä vaan sitä firmaa, ei vaikuta tukiin eikä yhtään mitään. Että se on oikeastaan olisi niin kuin pitäisi jopa tehdä sen opiskeluiden aikana, koska jos sä saat niitä opintopisteitä vaan kasaan, niin sehän olisi niin kuin hemmetin hyvä pyörittää sitä yritystä tässä, saada vähän niin kuin myyntiä sille aikaiseksi. Ihan sama mitä, niin kuin päästä mukaan tähän logiikkaan, miten bisneselämä toimii freelancerina. Tiedätkö, että sitten kun opiskelut päättyy, niin se voi olla, että sulla on niin kuin jo, se on jo lähtenyt kiertoradalle se firman liikevaihto ja kaikki. En mä tiedä. Siis mä oon täysin samaa mieltä. Siis just näin. Opiskeluaikana valtion niin voisi tukea, antaa sen perustuen, jolla pysyy hengissä. On katto pään päällä ja safkaa vatsan pohjalla. Ja sitten niin kuin se, että saat tarvittavat kynät ja kummit ja systeemit, että sä pystyt niin kuin opiskelemaan. Mut sitten se, että mitä sä siinä aikana teet, oot sä sitten niin kuin lisäksi duunissa, perustat sä firmaa, niin kuin kirjoitteletko kirjoja, ihan mitä tahansa ja mitä ikinä tuloja tai menestystä siitä tulee, niin sitä ei rangaista. Siis voisiko se, niin kuin, mitä ihmettä, onko tämä jotenkin niin kuin uutinen kenellekään? Eihän tietenkään yritteliäisyydestä, olisi se sitten tai ahkeruudesta, pidä rangaista ihmistä. Herra Jumala, niin kuin, mitä ihmettä, miten tämä on mennyt tällaiseksi? Haluuko valtio, että ne opiskelijat heiluu 5 vuotta niissä haalareissaan vaan tuolla niin kuin bisse kädessä tämän tukiviidakon keskellä ja turvia ja kaikkea muuta, vai se, että oikeasti se 5 vuotta ne miettii jo sitä seuraavaa steppiä ja on todella valmiita siinä vaiheessa, kun opiskelut päättyy? Niin. Ja siis ylipäätänsä opiskeluidenkin aikana niin tavallaan alkaa jos ei aikaisemmin, niin alkaa sisäistää sitä, että sulla on nyt annettu mahdollisuus, nyt se on susta itsestä kiinni, taivas on rajana, talla pohjaan. Se on ihan fine, jos sä haluat niin kun ryhtyä kirjailijaksi, niin fine, niin kun ryhdy kirjailijaksi, mutta kun se on niin kun tällaista, niin se tavallaan ymmärrät sen, että joo, sä voit alkaa kirjoittaa siis tietynlaista kirjallisuutta, joka ei ikinä myy eikä kiinnosta ketään, tai sitten sellaista kirjallisuutta, joka myy ja menestyy, jos tulee Siik 2, tai sitten maalaat tauluja tai whatever, tai opiskelet insinööriksi. Ehkä mulla olisi itse asiassa, musta olisi pitänyt tulla insinööri. Sä vaikutat vähän insinööriltä. No niin, anyways. Mutta siis niinku tavallaan se, että sä myöskin ymmärrät, että siis tavallaan jo nuorena ymmärrät, että ei se ole niin, että maailman pitää suoda sinulle tilaisuus tulla siksi, miksi sä niin kuin haluat huomioimatta yhtään sitä, että onko se kannattavaa vai ei. Vaan kyllä se niin kuin täytyy olla niin kuin realistinen se lähtökohta, että okei, että jos sä haluat istua niin kuin pohtimassa maailmanmenoa jonkun pölkyn päällä 10 vuotta putkeen, niin sä ymmärrät, että sun täytyy rahoittaa se jollain tavalla. Niin se on harrastus. No se on sitten, vaikka se on sitten sun työ, niin sitten sun täytyy järkkää sponssit siihen. Että sulla on se pilari no sitten täynnä. Sitten se on työ, jos se on sponssit, muuten se on harrastus. Niin. No sitten siinä on sitten siellä on logot niin kuin se paalu täynnä. Että ja ei siinä mitään, ja jos sä pystyt myymään ne logopaikat siihen, niin hei, way to go, istu siinä tolpas 10 vuotta putkeen. Ihan fine. Mutta niin tavallaan, että se mikä mua harmittaa, niin on tavallaan se, että jotenkin niin kuin, we are so entitled. Meillä on niin kuin oikeus olla ja tehdä kaiken näköistä urpoa ja valtion pitää vaan maksaa. Se on väärä taktiikka. Eihän se niin mene. Köyhyys on alkuperäinen tila. Ja kaikki, mikä vie sut köyhyydestä johonkin muualle, niin ne on kotiin päin. Mutta se ei ole niin, että tämä niin kuin alkuperäinen tila on se, että kaikki tulee sulle annettuna ja sitten sä teet ihan mitä sua huvittaa kantamatta vastuuta siitä, mitä sitä seuraa, onko se kannattavaa vai ei. Vaan kyllähän sun täytyy, saat sä kopin tästä? Joo, siis valtion pitäisi kertoa jossain vaiheessa, että Ei sen pidä kertoa muuta kuin siis sallia sen, että alun perin, että
niin kuin perheen keskiössä, jengi tekee duunia, kasvattaa perhettä, ja yrittää luoda mahdollisimman ehkä snadisti paremmat edellytykset jälkikasvulle kuin mitä itsellä oli. Sitten kun se jälkikasvu on samassa vaiheessa, niin se yrittää luoda taas vähän parempaa kuin mitä itsellä oli. Ja näin sitten niin kuin tämä niin kuin tekemisen jalostusarvo nousee, vaurastuminen paranee ja tämä ei tarkoita sitä, että maailma menee pilalle sen takia, että tämä on yhtä kuin kulutusta. Siis vaurastuminen ei ole yhtä kuin kulutusta välttämättä. Ja sitten varsinkaan se ei ole yhtä kuin, niin kuin huonoa kulutusta. Tässä meillä on opittavaa vielä ihmiskuntana, mutta että Suomi ei pärjää tässä globaalissa taistelussa sillä, että me käännytään sisäänpäin ja tarjotaan itsellemme niin kuin kaiken näköiset asiat ilmaiseksi valtion taikaseinästä ja ihmetellään, miksi täällä ei Suomessa tehdä mitään, me ei viedä mitään, me ei tienata mitään ja meillä ei ole enää varaa yhtään mihinkään. No niin, opiskelusta puhuttiinkin siitä, että se varallisuus, mitä sulla mahdollista oma omaisuutta ennen kuin sä aloitat opiskelut, niin seisastuki vaikuttaa, niin tässäkin niin se voi jopa lyhentää sitä opiskeluaikaa, että sä oikeasti pääset sen niin kuin, nopeammin läpi, kun sä tuut jollain niin kuin alkupotilla sieltä läpi. Niin sähän voit päättää, niin, että sä käytät sen rahan opiskelemiseen, niin, sä et käy duunissa, sä vedät sen 2 vuodessa. Niin. Ihan samalla tavalla kuin toi yrityksen perustaminen, niin sen ei pitäisi niin kuin tähän vaikuttaa, kun valtio pitäisi olla kiinnostunut vaan siitä, että opintopisteitä kertyy, piste. Niin. Ja sitten jos joku on sitä mieltä, että tämä kuulostaa kauhealta, tämä meidän niin kuin maalaama esimerkki, että tämähän on niin raadollista ja tämä on niin täynnä kilpailua, niin siis sori vaan, niin kuin jossain Japanissa tai Kiinassa, menkääpä sinne, tutkikaa vähän näitä niin kuin sitä raadollisuutta, mitä kilpailu oikeasti tarkoittaa. Niin. Et se, että niin kuin, sulla on niin kuin 10 000 opiskelijaa, joka hakee 100 opiskelupaikan paikkaa, niin se on kilpailua. Niin siinä valmistaudutaan 10 vuotta siihen yhteen kokeeseen. Just näin. Ja tässä se, ihan lyhyesti vielä, tässä on tavallaan se ongelma. Että jengi ajattelee, että no joo, mutta se on siellä ja ne on hulluja ja kaiken näköistä tällaista. Joo, mutta ne on osa tätä meidän globaalia taloutta. Ne kilpailee tyypit, jotka on tollaisia, ne kilpailee meidän kanssa kaikesta tulevasta tekemisestä, kaikesta tulevasta ihmiskunnan tekemisestä. No kuka sä luulet niin kun lähtökohtaisesti markkinataloudellisessa globaalissa taloudessa niin saa ne tekemiset, pullamössöt, niin kuin me, vai tällaiset, jotka niin kuin on... No viimeisen 15 vuoden aikaa me ei olla saatu niitä, tämä voi olla syy siinä. Voisiko olla? Niin, nämä on niin kuin syy-seuraussuhde. Suuren pohdinnan paikka. Voisiko niin, tässä olla syy-seuraussuhde? Sitä ennen me saatiin ehkä säälistä tai oltiin oikeassa aikaa oikeassa paikassa. Nyt se karu totuus on iskenyt näpelle. Kyllä. No niin, mutta hei, nyt mennään sitten uraan. Eli sielläkin pitäisi olla kannusteet, jatkuvuus, olla kondiksessa, mutta ehkä tulee semmoinen mieleen, että vähän niin kuin sekavuus tästä koko hommasta. Eli kannustava marginaalivero, että aina se seuraava työtunti kannattaisi tehdä. Ottaa tietysti se ylityötunnit vastaan, tehdä niitä ekstra töitä, ihan mitä vaan, että sä saat niin kuin aina 1 pykälän lisää sitä työtuloa. Ja nyt on esimerkiksi ehdotus siitä, että muutetaan nyt, että tässä hallitusohjelmassa, että tiputetaan pikkusen sitä marginaaliveroa ja käytännössä niin kuin se on ruvetaan sitä progressiota ehkä snadisti poistamaan sieltä niin kuin ylärekisteristä. Progressio siis tarkoittaa sitä, että kun sä tienaat enemmän, niin sun suhteellinen verorasitus kasvaa ja kasvaa ja kasvaa siinä samassa sitten. Eli sulta viedään suhteellisesti enemmän veroina pois. Eli veroaste nousee jostain, mistä se on 25% muistaakseni 60%. Jotain semmoista. Ei ihan 60, mutta melkein. No siis näille eläkemaksuilla ja muilla mukaan lukien niin ylikin 60. Joo. Ja siis toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että jos sä siis teet vähän enemmän duunia tai oot kannattavampi, niin siitä rangaistaan. Se on niin kuin haittavero. Niin kuin, siis tämä nykysysteemi. Niin se tarkoittaa siis sitä, että täällä siis haittaveron omaisesti verotetaan siitä, että sä yrität ja teet kovasti duunia niin, ja yrität tehdä kannattavia asioita. Kyllä. Mietipä sitä, että valtion pitäisi kannustaa, ei rankasta sitä. Ja nyt jos tätä iso kuva nyt, että jos
pitkässä juoksussa niin yritetään sitä progressiota loiventaa. Se tarkoittaa sitä, että se tulisi kannattavammaksi ja kannattavammaksi pyrkii niille korkeimmille tulotasoille, mutta totta kai se tarkoittaa myös sitä, että niin korkeimmilla tulotasolla tienaa sitten enemmän. Se on ihan itsestään selvä juttu ja se tulee yllätyksenä nyt niin kuin monelle tässä vaiheessa, että jos mitään muutoksia tässä tehdään, niin jos me ikinä loivennetaan progressiota, niin tämä on se käytännössä. Mutta tämä oli selkeä. Ja tässä vielä niin kuin lisänä just se, voiko tämän sanoa ääneen, että lähtökohtaisesti, poikkeuksia löytyy, mutta lähtökohtaisesti parempi palkkaiset duunit on kannattavampia duunia. Siis myöskin taloudellisesti, Suomen taloudelle. No siihenhän sitä pyritään ehkä, vai pyritäänkö valtion toimesta? No en minä tiedä, mutta siis ei siltä tunnu, ja varsinkaan niin kuin yhteiskuntakeskustelussa niin kaikki ne, jotka tienaa enemmän, niin se on jotenkin muilta pois. Ja mä en niin kuin itse ymmärrä tätä, kun en ole syntynyt hopealusikka suussa ja nyt tällä hetkellä asiat on kohtalaisen hyvin. Eihän nämä niin kuin asiat ole ilmaiseksi tullut. Ja niin kuin me tiedetään niin kuin pari jaksoa takaperin, Mokiankin on sattunut aikamoisia ja näin. Mutta siis kyllä mä oon ainakin niin kuin ihan täyspäisesti yrittänyt ja joka päivä yritän pärjätä mahdollisimman hyvin. Ja sitten joku voi sanoa, että no ei, sulla on nyt vahvasti mennyt. No niin, on maailmassa niin kuin, ja Suomessakin paljon tyyppejä, saman sukupolven kavereita ja naisia, jotka on niin kuin menestynyt mua huomattavasti paremmin, mutta ei se ole multa pois. Itketkö joka ilta itsesi uneen miettiä näitä kavereilta? Joo, vitsi, tuossa oli toi yksikin kaveri, niin pääsi Nokialle duuniin ja se tarina on siinä. Ja toinen teki startupia, niin se on niin kuin multimiljonääri. Ja joku oli niin kuin rahoitusalallakin, ymmärsi olla vähän pidempään samassa työpaikassakin. Ja sekin pystyi, sitten tuli partneri ja sitten se pankki osti se osakkeet veksi ja silloin niin kuin nyt 5-10 miljoonaa jotain tällaista. Ja itse mä oon niin kuin tehnyt ihan kaikki asiat väärin. Mulla ei niin kuin varallisuutta for shit ja niin kuin jonkinnäköinen palkkatulo kuitenkin. Ja siltikin tämäkin Uuno täällä edelleen niin yrittää oppia virheistä. Tänäkin päivänä yritän oppia virheistä. No tässä on tähän uraan liittyen sitten, niin usein julkisella puolella on nostettu tämä aika korkealle nämä minimivaatimukset. Että siellä pitää joka paikkaan olla sitten joku maisteri tai ylempi korkeakoulututkinto, vaikka ei ehkä tarttisi. Et loppupeleissä niin pitäisikö sielläkin vähän niin kuin rimaa löystyttää sitten. Et jos se kandidaatti riittäisi tai ihan normaali AMK-tutkinto, niin why not? Sillä tavalla, että ei nais niin jäiset nämä työmarkkinat meillä. Ei, mutta siis siinä on vissi pointti, että jos niin kun, tämäkin osoittaa tämän hankaluuden tässä tasapainossa. 5,5 miljoonan kansan pitäisi pyrkiä niin kun jalostusasteessa niin kun ihan tappiasti. Eli se kaikki porukka, mikä syntyy, niin niitä pitäisi tulla kaikiksi siksi, mihin rahkeet riittävät, niin että ne pääsee sellaisiin hommiin, jossa se jalostusaste on mahdollisimman hyvä, jotta me niin kuin Suomen talous voi mahdollisimman hyvin. Mutta sitten yhtä lailla, se, että jos me opiskellaan niin kuin vuosissa tosi pitkään, niin se on niin kuin menetettyjä vuosia. Ja tavallaan se, että jos me saadaan niin kuin porukkaa nopeammin työelämään, tavalla tai toisella, no ristiriitaisia. Se kasvattaa sitä PKT:tä sekin. Et siinä mielessä, niin olisiko sitten se paras vaihtoehto joku tällainen, mistä me ollaan aikaisemmin puhuttu, että kandi ja duuniin. Ja sitten sä vedät maisterin sitten muutaman duunivuoden jälkeen. Niin vähän jenkkityylisen MBA, että pitää olla työkokemusta siinä välissä. Niin. Joo. Voisiko se olla joku tällainen, mutta totta, että ei tarvitse olla maisteri niin kuin jokaisessa hommassa, niin oli se sitten julkisella tai yksityisellä puolella. No eihän yksityinen sitä kiinnosta sitten, että oikeasti, että siinä otetaan niin kuin, että pätevät tyypit sitten. Niin. Vaikka sä tulisit suoraan niin kuin YO:na, että jos sä oot pätevä, niin sinne vaan. Mulla on esimerkkinä se, että mulla on yksi tuttu, joka luki itsensä tohtoriksi, koska hän tiesi, että kaikissa rehtorihaussa hän pesee ne lisurit ja maisterit, koska siellä katsotaan vaan niin kuin papereita, tutkintoa, ei sitä, että osaat sä mitään. Niin. Sen jälkeen rehtorina jalat pöydälle ja antaa sitten niin kuin linjanjohtajan tehdä kaikki homma. Mutta siis niinku, tämä on sitä Suomea, että kannustaako tämä nyt niinku järkevään tekemiseen tämä niinku kyllä tämä vähän Kafkalta kuunnostaa. No sitten tämmöinen, tiesit sä, että eläkettä kertyy ansiosidonnaiselta, eli se kannustaa
pysymään sillä, että hei, eläkettä kertyy, ei ole mikään kiire sieltä ansiosidonnaiset pois. Totta. Niin, joku voi tulla linjoja pitkin vastaan, mutta mun mielestä olisi niin kuin järkevämpää, että sieltä ansiosidonnaiset ei kertyisi eläkettä. Ja nämä kaikki säästöt, mitä tästä tulisi, ne voisi jakaa vaikka halvempina eläkemaksuina sitten kaikille. Ja tämä on iso summa vuodessa, mutta sitä ei nyt ole ihan hirveästi. Se on neljännes jokaisen ihmisen palkkakulusta nämä eläkemaksut. Niin. Eläkekustannus kaiken kaikkiaan. Sun palkkakustannukset työnantajalle, oli se sitten yksityinen tai julkinen puoli, niin siitä palkkakustannuksesta neljännes on eläkejärjestelmän rahoittamista. Sitten semmoinen niin kuin pinnistely tässä työelämässä, että jos tienaisit tänä vuonna enemmän kuin edellisvuonna, niin se ylimenevä osuus, että jos se olisi vaikka 1 000 tai 2 tonnia, niin saisit tämän ylimenevä osuuden, että sä oot niin kuin saanut ekstraa tänä vuonna, niin se saataisiin alvemmalla tuloveroprosentilla. Tiedätkö sille, että se kannustaisi joka vuosi jokaista painaa lisää hommia sitten. Että sä pääsisit sen, niin kuin, nyt kun se on vaan silleen, että se ei ole kannustavaa, koska ne menee kaikki sillä korkealla marginaaliprosentilla. Niin kuin, että joka vuosi pikkusen enemmän siihen pyrittäisiin. Ja se olisi tietysti, joku voisi tietty optimoida sitä, että jos se olisi semmoista niin kuin aaltoliikettä, mutta jos on niin kuin tyyli high-water-mark, tavallaan se edellinen korkean taso jäisi sinne voimaan, että sun pitäisi aina se edellinen korkean taso ylittää, mihin sä oot päässyt, niin tämä voisi hyvin ehkä toimia. Ja tässä niin kuin pointti tässä työnteossakin, niin sehän ei ole pelkästään sitä, että sä teet pitkää päivää, vaan se on taas kyse siitä niin kuin enemmän, parempaa, vähemmällä. Enempää, parempaa, vähemmällä. Se ei pelkästään liity yrityksiin, yritysten liiketoimintaan, vaan se liittyy myöskin meihin yksilöihin, että me tehdään enempää ja parempaa vähemmällä. Eli jalostusarvoa kasvatetaan. Jalostusarvoa liiketoiminnassa, jalostusarvoa yksilötasolla, jalostustasoa koko ajan, tuottavuutta paremmaksi. Se on niin kuin siitä tässä on kyse, ei siitä, että tästä saattaa syntyä sellainen mielikuva, että paras työntekijä on sellainen, joka tekee 20 tuntia duunia ja nukkuu 4. Siis se ei liity siihen. Se voi tehdä vaikka tunnin duunia päivässä, kunhan se tekee enempää ja parempaa vähemmällä. Kyllä. No sitten oli yrittäjyyden ja palkkatyö sujuvampi yhdistäminen, että joskus back in the days Suomessa oli aika selvää, että oot sä yrittäjä vai oot sä palkkatöissä. Nykyisin on aika paljon tämmöistä niinku hybridiä, että käydään 8-4 tehdä jotain ja sitten iltaisin tehdä oikeasti sitä, mitä se sydämen polte kertoo sitten, niin. Että mitä haluaa tehdä. Vaikka veistellään niitä puukkoja tai jotain muuta ja myydään netissä niitä, mutta ihan sama mitä sä teet, mutta tämä pitäisi niinku järkevämmin saada niinku yhdisteltyä ja sitten taas että sivutöistä, että jos oikeasti sulla on päätyö, niin sä maksat sieltä verot ja kaikki, niin sivutöistä niin voisi ihan hyvin katsoa, että miten ne niinku eläkemaksut menee, koska nyt on esimerkiksi moni heittänyt hanskat tiskiin, kun tuli nämä YEL-uudistukset sun muut, että niinku pitäkää tunkkinen, että mä en enää lähde tähän niinku orvanpyörään pyörimään. Niin tämä vaatisi nyt semmoisen ison remontin. Ja sitten ehkä viimeisenä pointtina tähän urajuttuun, työn todelliset sankarit -palkinto. Arvaa, ketä ne on? Suurimmat veronmaksajat. Ei. Mä sanoisin, että ne suurimmat sankarit on semmoisia, jotka tekee näitä niin kuin silpputöitä. Eli sanotaan niin kuin 3 tuntia aamulla tuolla, 5 tuntia iltapäivällä täällä tai toistepäin, tai 4 tuntia tai 6 tuntia 4 päivänä viikossa ja koko viikonloppu sitten pitkät päivät. Tiedätkö tämmöistä niin kuin 2 paikassa, hypit, pompit, menet, oot just se puuttuva palanen niistä organisaatioista, mitkä tarvii sen niin kuin tietyn pätkän johonkin, ja saat se, joka joustaa. Niin. Mitä hyötyä sä saat tästä? Sä et saa hirveästi hyötyä. Sun oma kalenteri menee aika sekaisin näistä jutuista. Niin. Tiedätkö, kun sulla saattaa olla niin kuin vaikka aamupäivä, iltapäivä ja 2 tunnin gäppi siinä välissä, kun sä siirryt. Sä et saa mitään ylityökorvauksia tämmöisistä, kun sä et ikinä tee niin kuin yli 40 tunnin duuneja sieltä. Niin nämä työn sankarit, jotka on monet sitten sanonut, että mulle se yksi osa-aikatyö riittää, koska tulee asumistuet ja kaikki muut tuet siihen päälle, että mä teen vaan tämmöistä niin kuin puolipäivän juttu. Näitä pitäisi kannustaa oikeasti tekemään sitä koko päivää parissa paikassa, mutta niiden pitäisi saada ihan järkyttävät verotukselliset hyödyt siitä, että sä jaksat tehdä tätä. Siis niin kuin, mun mielestä se ei ole multa pois, niin kuin joka kuitenkin on helpossa yhdessä paikassa olevassa palkkatöissä. Kun mä tiedän, että jos tämän tyyppi sukkuloi ympäri kaupunkia, niin kuin on se palanen, joka joustaa niissä. Niin, siis se joka tilkitsee niin kuin yhden tarpeen sijasta 3. Joo.
että täyttää yhden tarpeesta 3 eri tarvetta viikon aikana, joo. Mutta siis niinku, kaikista tästä niinku, mulle tulee mieleen niinku peruspalkka, joka maksetaan kaikille, ja sitten flat vero, eli siis tasavero koko jengille, niin tässä se on. Byrokratia lähtee sillä peruspalkalla mäkeen, ei siis makseta mitenkään enemmän rahaa kuin mitä maksetaan nyttenkin, mutta poistetaan vain se hallinto siitä. Ja sitten tasavero koko porukalle, niin sitä enemmän sä pusket, niin sitä enemmän sulle myöskin tulee, ja sä tiedät, että se näkyvää. Niin, kato tuloloukut samalla, kun sulla on koko ajan se kannustimet niin puskee itsestäsi enemmän irti. Niin, ja tavallaan tämä niin peruspalkka-ajattelu niin on niin kuin tavallaan, siis periaatteessa niin kuin jos ajattelet, että lähdet opiskelemaan, niin sä saat just sen verran, että sä pysyt nipanampa hengissä, ja sitten kun sä lähdit siitä sitten puskemaan ja yrittämään ja tekemään enemmän, niin se on niin kuin kaikki kotiin päin. Se on kaikki niin kuin siunautuu sulle, ja se on niin kuin helppo laskea, koska se veroprosentti ei koko ajan muutu. Et nythän se on, niin kuin, jos sulla on 10 000 palkka ja sä saat 1,500 euron palkankorotuksen, niin sullehan jää alta 500 euroa käteen, koska se menee niin kuin ei kannata. 2 veroportaasta niin kuin yli. Onhan se ihan dorkaa. Niin kuin, sä oot oikeasti saat 1,500 euroa lisää, ja sulle jää niin kuin 480 käteen. Sua rankaistaan. Siis niin. valtion verokeinolla niin yrittää kertoa sulle, että älä tee tollasta. Ja sitten hei, jos mennään muihin nostoihin, niin tämmöinen kansanterveydellisestä näkökulmasta, niin mitäs jos kaikkihan sanoo, että kannustetaan kansalaisia terveelliseen elämäntapaan. Niin. Se etureppu pitää saada pois. Niin kuin mitäs jos niin kuin normaali paino silleen, että painoindeksi alle 25, eikö se ole se mittari tässä? Niin ne saisi niinku verotuksellisen edun siitä. Ihan sama, miten se niinku järjestettäisiin. Tiedätkö, joku sanoo, että se ei ole oikein, mutta niinku, miksei se voi olla oikein? Se maksaa valtiolle vähemmän todennäköisesti. Tilastollisesti tiedetään, että ne, jotka pitää itsensä niinku kondiksessa, niin niitä ei tarvitse huoltaa sitten viimeisinä vuosina yhtä paljon. Niin siis totta kai. Ja ne, jotka ei pidä itsestään huolta, niin ne saa maksaa sitten niin enemmän, koska ne myöskin synnyttää enemmän kuluja niin kuin tälle joku on sitä mieltä, että tässä kohdellaan jotain ryhmää eri tavalla, mutta säännöt on samat kaikille. Siis niin, että ei tässä nyt pitäisi semmoista olla. No sitten hei, eläkeläiset, varsinkin jos ne on niin kuin työkykyisiä eläkeläisiä, niin mun mielestä se on ihan sama, mitä ne maksaa, jos ne menee vielä tekemään töitä. Tiedätkö sitten, että kun ne on tietyn iän ylittänyt, jos ne on siellä työmarkkinoilla, niin se on vaan ekstra, se on plussaa tässä isossa yhtälössä. Kyllä. Jos ne sinne saadaan. Niin kaikki kannusteet siihen, että sieltä otetaan niinku, senioreista vikat mehut irti. Niin, ja siis kokemus talteen. Joo. Ja sitten kulupuolella tämä taas toinen senioriporukka, joka ei pysty enää kotona asumaan, eli tähän ympärivuorokautiseen laitoshoitoon, niin mä en tiedä, oletteko te ikinä kuullut, paljon se oikeasti maksaa. Se on niin kuin 5, 6, 7 tonnia per vanhus per kuukausi. En tiedä, riittääkö enää sitten. Siis se on niin kuin aivan jäätävän kallista. Se on niin kuin 10, 20, 30, 40 veronmaksaja tarvitaan maksamaan yksi vanhus, joka on tämmöisessä hoidossa. Niin ihan sama, mitä tälle keksitään, kun ne pysyisi vaan mahdollisimman pitkään asua kotona, tai sitten valtio voisi niin kuin Big Brother-meiningissä lähettää sen vanhuksen kotihoitoon sukulaisille sen jälkeen, kun se ei enää yksin pysty siellä asumaan. Siis jos mennään siihen, että oikeasti pitää säästää, kaikki keinot käyttöön sitten, että sukulaisetkin pitää huolta siitä, että pappaa vetree pitkään sitten. No mutta vähän tässä on tällaisia ristiriitaisuuksia kuitenkin, jos miettii sitä, että sun pitää perustaa se perhe 20-vuotiaana, opiskella kuin faana, käydä duunissa ja sitten vie myöskin huoltaan sun 80-vuotiaat sukulaiset. Mutta lähtötaso on nyt niin huono, että kaikki keinot pitää ottaa käyttöön. Ymmärräksä? Joo. Ja siis niinku, tämähän tätä vähän nyt niinku Raapodissa on tapana. Pilkä silmäkulmasta. Vähän niin kuin pilkä silmäkulmasta, mutta kuitenkin pitäisi tehdä vähän korjausliikkeitä. Et jollain tavalla niinku sitä tuottavuutta
pitäisi saada lisää. Ei siis tällainen, että siis sehän on kiva mennä opiskelemaan ikuisiksi ajoiksi ja sitten vielä niin kuin, kun toteat, että hittos olkoon paperit tulee, niin mähän haen seuraavan, siis koulutuksen vielä tähän päälle ja valtio maksaa. Kyllä. Ja sä opiskelet 12 vuotta, 14 vuotta, 15 vuotta, elät valtion tuilla ja lainoilla ja kaikella mahdollisella ja sulle maksetaan niinku sen 500,000 koulutuksen lisäksi toinen 500,000 maksaava koulutus ja sitten siihen kaikki tuet ja mahdolliset päälle. Ja sitten kun sä oot niinku 3-5, kun sä valmistut ensimmäistä kertaa menet oikeasti niinku duuniin, niin sullahan ei joku 30 vuotta enää peliaikaa, veronmaksuaikaa jäljellä. Ja sä järkytyt siitä, että sä et ole niinku, että joutuuko täällä pinnistelee oikeasti? Niin, ja sitten siinä vaiheessa niin se voi tulla sulle järkytykseksi, että se, että sulla on kaksi tutkintoa, niin se ei tee susta kuitenkaan jumalaa, koska jos et sä oot tuottava siellä duunissa, niin se on ihan se ja sama, vaikka sulla on vaikka minkäännäköistä rautaa hihassa, niin ei näy sun palkkaliksassa. Mä en tiedä, tuleeko se järkytyksen nyt semmoiselle, joka opiskelee tutkintoa, että niillä sun tutkinnolla oikeasti pyyhitään täällä yksityisessä työelämässä niin kuin berberiä. Että siis oikeasti, jos et sä niinku tutkintojen lisäksi pysty näyttämään mitään käytännössä, niin sun ura täällä on aika lyhyt sitten loppupeleissä. No ei, mutta siis miettii nyt tällaista, että jos sä opiskelet ekonomiksi ja sitten vielä juristiksi, niin mikä on se niinku hyöty? Jos sä menet niinku corporate financeen duuniin, niin siellä on joko ne talousnisset tai sitten siellä on ne sopimuskirjoittelijat. Ei se ole se sama tyyppi. Ei generalisteilla ole paikkoja enää. Se tarvitaan ne oikeasti niinku täsmäosaajaa, semmoisen niinku, sulla on niinku todella sun täytyy oppia se yksi asia kunnolla ja sitten varsinkin olla se niinku dealmakeri, siis saada sitä uutta niinku transaktiota syntymään. Se on niinku se arvokkain asia. Et sä ei se parane sillä, että sä oot sekä juristi että ekonomi tai insinööri että ekonomi. Tai siis niinku vielä tutalainen insinööri ja ekonomi. Siis se on ihan kaksi ihan sama asiaa. Ne on kaksi ihan täysin sama asiaa. Ja se on niinku vaan tällaista niinku, spräädäilyä, että niinku, hankit sen vaan niinku, oman egon pönkittämiseen. Siis ei tuota mitään lisäarvoa. No niin. Sitten hei vielä tämmöiset ihan niinku haitakkeet, sokeri, tupakka, nuuska, niin totta kai näitähän nyt pitää tarjota kansalle, koska näähän on iso verotulon lähde sitten loppupeleissä, kun kaikki niitä haluaa niinku kuitenkin käyttää, mutta niistä pitää ne verotulot ottaa. Mutta esimerkiksi tuo nuuska nyt on semmoinen, että tälläkin hetkellä niin sitä ei edes tarjota. Että vaikka siitä voitaisiin tarjota ja niin kuin ottaa niitä valtiolle niitä verotuloja, että saataisiin näitä hommaa pyörimään. Tälläkin hetkellä niin suomalaiset nuuskamuulit henkensä uhalla tuosta raja yli niin kuin tunkee tornin berberiin ja marssii tuosta raja yli. niin kuin että saa droneveneellä niin kuin Ahvenanmeren yli. Niin, sillä tavalla, että hemmetti sentä, että eikö nyt olisi helpompaa, että se vaikka joku valvottu paikka vaikka alko rupeisi niitä täällä kauppaa, niitä nuuskaa ja ottaisi verotulot tänne. En mä tiedä sitä. Käyttöhuoneet käyttöön ja muuta tällaista. Niin. No käyttöhuoneet, hei kamo, me tarvitaan tätä käyttöhuoneita täällä. Me tarvitaan itse asiassa köyrimishuoneita. Se oli se syntyvyys, oli se ongelma. Niitä kun ripotellaan tonne, että junnut voi aina luikahtaa sinne, siltä tuntuu sitten tuo kaupungilla. Niin. Ja siis itse asiassa tähän samaan syssyyn, niin ihan oikeasti tähän käy myöskin sellainen asia, mistä on ollut puhetta, että kun sitten puhutaan niin kuin, ilmastokriisistä ja ympäristökriisistä ja kaikesta mahdollisesta maapallon lämpenemisestä ja muusta, niin aletaan ohjataan sitä meidänkin tekemistä sillä tavalla, että sisällytetään kaikki kustannukset palveluiden ja tuotteiden hintoihin verojen kautta. Et jos sä tuotat jotain tuotetta, joka on niin kuin äärimmäisen niin kuin saastuttavaa, niin sitten sieltä otetaan se kustannus, mitä se maksaa, että sä nollaat sen tilanteen, sen saastuttamisvaikutuksen, niin se raha, mikä siihen menee, että sä saat sen niin kuin neutralisoitua, niin se luotetaan verona siitä kyseisestä tuotteesta per myyty tuotte. Niin, vähän samalla kuin tupakassa tehdään. Niin, tai palvelusta tai jostain muusta. Niin silloin, jos se on näin, että se tuote sitten maksaa se maksaa se 10 €, tuottaa se joku palikka, ja sitten siellä on ympäristöhaitat 30, maksaa 40 yhteensä, niin sitten joku keksii, että hei, me tehdään tuollainen samanlainen juttu, mutta me tehdään se vähän fiksummin.
niin sitten sä pystyt, tuotantokustannukset onkin enää niin kuin 20, ja sä pystyt niin kuin kääriä siitä niin kuin preemioita itsellesi, profit marginia itsellesi, ja se on niin kuin ohjaa sellaisen järkevämpään tekemiseen. Tämä on ihan niin kuin samaa perhettä, tämä logiikka, kuin esimerkiksi tässä. Kyllä. Että näillä eväillä. No siis tässä on aikamoinen korjaussarja. Me oltaisiin voitu jatkaa näitä listoja ikuisesti. Täällä on ihan miljoona juttua, mitä haluttaisiin korjata. Me ehkä myös haluttaisiin kuulla sinulta, kuulija. Niin. Mitä sinä keksit? Mikä on tässä vialla? Koska me tiedetään kuitenkin, että Petterit ja Riikat ja kaikki muut oppositiotyypit, nehän kuuntelee Rahapodi sitten. Niin kuuntelee. Seuraavassa eduskunnan täysistunnossa, niin täältä nostoi tulee tästä listasta ja siellä on niin kuin sormi pystyssä joku kertomassa, miten asiat pitäisi tehdä. Ja nykyinen hallituspuolue tietää, että oppositio kuuntelee myös Rahapodia itse asiassa, niin jos ei muuta, niin oppositio alkaa käyttää näitä samoja niin kuin, aloitteita, haastoja sitten, että tiedätte mistä tulee. Niin nyt oikeastaan kyse vaan se, että kumpi käyttää eka, hallitus vai oppositio sitten. Niin. Se on oikeastaan ainoa, mitä me enää ihmetellään tässä. Listahan tulee todennäköisesti toteutettua sellaisena. Joo, totta kai. Mutta laita palautetta faksilla, kirjekyyhkyllä, rahapodi@nuude.fi, #rahapodi. Muuli, okei. Okay. Joo. Mikä tahansa. Kaikki käy. Me tykätään teidän palautteesta, me tykätään kriittisestä palautteesta, siinä missä positiivisesta palautteesta, vähän me tykätään sit positiivisesta palautteesta enemmän, mutta kriittistäkin palautetta on hyvä laittaa ja näin. Tällainen möyhöimisjakso tällä kertaa. Pistäkää myöskin omat ajatukset tosiaan tulemaan, katsotaan mitä me keksitään. Joo, kollektiivisesti. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Yes. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.